Seuraavana vuorossa, peliala Kainuussa. Miten luodaan menestystarinoita? Joonas Manninen opiskelee pelialaa Kajaanin ammattikorkeakoulussa, jossa hän myös työskentelee Game City Kajaani-projektissa. Siinä hänen pääasiallinen tehtävänsä on järjestää Northern Games Summit-tapahtumaa. Joonaksen vapaa-aika vierähtää pitkälti tietokonepelien lisäksi myös rooli- ja lautapelien parissa. Niklas Saari on pelannut pelejä Ysärin alkupuolelta asti ja tehnyt niitä työkseen Kainuussa kohta 15 vuoden ajan. Niklas toimii operatiivisena johtajana Black Smoke Studios -yrityksessä ja toimitusjohtajana Team Jolly Rogerissa, joka on Kajaanin vanhimpia pelialan yrityksiä. Joonas Pylvinen toimii projektipäällikkönä Game City Kajaani-hankkeessa, jonka tavoitteena on synnyttää alueelle uusia menestyviä pelialan yrityksiä, parantaa yritysten kasvumahdollisuuksia ja kehittää alan yhteisöllisyyttä. Tervetuloa keskustelmaan pelialasta Kainuusta. Joonas Pylvinen, Niklas Saari ja Joonas Manninen. Määritellään vähän tähän alkuun pelialaa. Mitä te sanoisitte, miten suurta peliteollisuus on tällä hetkellä maailmassa? No, tällä hetkellä peliteollisuus on lähes kaksi kertaa sen, mitä on tuo elokuva- ja musiikkiteollisuus yhteensä. Eli pelialan liikevaihto menee 180-90 miljardissa eurossa globaalisti. Ja sitten tämä musiikki- ja elokuvateollisuus menee sitten yhteensä 120. Taisi olla, että se monet yllättää, että ollaan niinku huomattavasti isompi kuin elokuva- ja musiikkiteollisuus yhteensä. Se on aika paljon, että pelejä siis kulutetaan tosi tosi paljon. Kyllä, ja kasvua on edelleen näköpiirissä, että varmaan mennään kohta siihen tuplasti elokuva- ja musiikkiteollisuus. Kyllä. Okay. Ei näytä kyllä hidastuvan ainakaan tässä kohtaa. Yhä useammalla ihmisellä on joku laite, millä pelata niin kuin vuosi vuoden jälkeen. Se määrä vaan nousee ja markkinat kasvaa. Että hyvältä näyttää. Millainen on Suomen peliala muihin maihin verrattuna, vai voiko sitä verrata mihinkään? Aina sitä verrata voi. Oma kokemus on semmoinen, että Suomen peliala on niin kuin helposti lähestyttävä. Että meilläkin silloin, kun aloiteltiin vuosia sitten, niin oli helppo lähestyä ihan isojen firmojen vaikka toimareita ja saada hyviä neuvoja siihen, että mitä meidän kannattaa tehdä ja miten alkuun. Ja sitten osa näistä on säilynyt tähänkin päivään asti, että silloin tällöin, kun on sopivasti liikettä sinne suuntaan, niin käydään kylässä ja jutellaan, että tuoreimmat kuulumiset. Voisiko sanoa, että suomalainen peliteollisuus on ehkä hyvin helposti lähestyttävää ja semmoista yhteisöllistä? Kyllä, näin voisi sanoa. Siirrytään sitten tänne Kainuuseen. Jos olet vihkiytynyt pelialaan, niin miten tunnettu Kajaani on pelipiireissä? Kyllä Kajaani varsinkin tuossa 2010-luvulla on nauttinut todella kovaa kulttimainetta, että me taidettiin olla toisiksi aktiivisin hubi tuon pääkaupunkiseudun jälkeen. Ja näin. Ja täällä oli käytössä semmoinen hashtagi kuin Kajaani always wins, koska Kajaani järjestelmällisesti voitti kaikki kilpailut, mutta siitä ollaan nyt vähän luovuttu ihan sen takia, että se ollaan sitten koettu ehkä vähän toksisena, että koitetaan keksiä sitten joku uusi semmoinen sotahuuto, millä voidaan julistaa tätä Kajaanin menestystä, mutta kyllä täällä vahvasti menee. Kyllä sen meidän tapahtumissakin pelijameilla summuilla niin huomaa, että kyllä me ollaan aika lähellä noita isompien kaupunkien lukuja niin kävijämäärässä, että eihän täällä nyt, siis suhteessa väkilukuun täällä on tosi paljon pelin kehittäjiä. Kyllä. Nimenomaan just tämä, että oltiin niin toiseksi suurin pääkaupunkiseudun jälkeen, mikä Kajaanin kokoiselle paikalle on, tai Kainuun kokoiselle paikalle on tosi, tosi iso määrä. Voisiko sanoa, että Kajaani on Suomen peliteollisuuden mekka? Kun puhuit siitä myöskin, Joonas, siitä, että meidänkin tapahtumissa käydään paljon. Kyllähän täällä käydään, ja kyllähän se kaupunki tunnetaan sillä tavalla, että ja mitä nyt tietää näitä kouluista valmistuvia, niin kyllä kamppilaisilla on eniten projekteja takana siinä kohtaa, kun ne koulusta pääsee poikkeen. Ja kaikki suurin piirtein tietää sen meidän fiiliksen täällä ja millaista täällä on niin kuin pelialalla olla. Että
sanoo sitä nyt sitten mekaksi tai ei. Kyllä voisi sanoa mun mielestä mekaksi, että täällä on kuitenkin kirkkaasti Suomen eniten pelialalla työskenteleviä opiskelija-ihmisiä per niin, capita. Et mitä enemmän me tänne saadaan pelin kehittäjä, niin sen vahvemmalta se pelin kehittäjä kaupunkifiilis tuntuu ja se mekka käsite vahvistuu. Millaista roolia sitten Kajaanin ammattikorkeakoulu tässä kuvassa näyttelee? Jos miettii sillä taas tästä oman historian kannalta ja tälleen, niin kyllähän se niin kuin oli se niin kuin lähtölaukaus sille täällä Kajaanissa. Ja niin silloin 2006 ihan ensimmäiset kun aloitti, niin kyllähän se oli niin kuin ensimmäinen semmoinen niin kuin oikea pelikoulutus niin kuin Suomessa. Ja maailmallakin oli aika vähän vielä. Ja se niin kuin on pysynyt erittäin hyvänä se taso ja parantunutkin totta kai. Ja, niin, erityisen merkityksellistä mun mielestä on se, että niin kuin koulutetaan kaikkiin rooleihin, mitä, niin kuin, että pystytään tavallaan niin kuin luomaan valmiita tiimejä koulussa jo. Niin kuin mekin lähdettiin aikanaan sillä lailla, että päätettiin ekana vuonna, että halutaan perustaa firmaa sitten ja sillä lailla sitten jäätiin tänne. Ja nyt pari firmaa myöhemmin meitä on se reilu parikymmentä, vähän vai 30 itse asiassa tuossa Black Smokeilla. Joo, en tiedä, onko muualla päin Suomea, siis missä koulutettaisiin tuottajia. Pelisuunnittelua on sellaisena, mutta sekin taitaa useasti monessa paikassa sisältää sit niinku koodausta, graffaa, jompaa kumpaa. Mm. Et tälleen näin erikoistuneena ei ole monessa paikassa kyllä. Ja se sit mahdollistaa sen, että meillä koululla siis iso osa opinnoista on projekteja. Siellä voisi sanoa suurin piirtein puolet, give or take, kaikesta opintoajasta käytetään siihen oikeasti pelien tekemiseen. Ja tämä on semmoinen ala, että siinä sitä kaikista eniten oppii. Tekemällä pelejä. Tekemällä pelejä oppii kaikista helpoiten. Kampikissa tosiaan alkoi 2006 se ja koulutus, ja sen jälkimainingeista on tullut useampia menestystarinoita. Miten menestystarinat syntyvät ja mitä se vaatii? Onko kainuulaisella tässä merkitystä vai onko se vaan tuuria? Ei kai se nyt pelkkää tuuria voi olla. Kyllähän täällä on meillä on hyvin niin kuin läheinen ja tiivis yhteisö. En tiedä, miten se vaikuttaa. En ole Kajaanista alun perin kotoisin, mutta olen huomannut, että täällä on tämä meininki on hyvä, että ihmiset auttaa toisiaan ja kaiken näköisissä tapahtumissa pyöritään. Aina saa apua joltakulta kysyttyä, niin ei se nyt ainakaan negatiivisesti siihen voi vaikuttaa, että miten täällä on näitä menestystarinoita syntynyt. Mä näkisin sillä tuohon muutama erilainen tulokulma, että jos miettii sillä on yksittäisiä menestystarinoita, niin peliala on semmoinen, että tosi vaikea niin ennakoida, että mikä menestyy ja mikä ei, mutta tavallaan sitä niin todennäköisyyttä voi koittaa nostaa aina. Ja se, että kun on paljon kokemusta ja tämmöistä kanssakäymistä ja tavallaan jaetaan niitä ajatuksia ja kehitetään niitä yhdessä, niin sillä lailla tietenkin saadaan sitten niitä mahdollisuuksia kasvatettua. Ja sitten jos miettii niin alueen ja kaupungin näkökulmasta, niin siinä taas on se pitkäjänteisyys. Eli meillä kesti alkuun aika monta vuotta. Niin ennen kuin saatiin nämä ensimmäiset niin tosi isot menestystarinat, mutta niiden väliin todennäköisesti tulee tihenemään sitten, kunhan se panostus säilyy, että saadaan näitä uusia yrityksiä ja pidetään sitten vanhat mukana. Ja nyt me ollaan mennä sun tontille ja sä voit jatkaa tästä. No mä jatkan vielä vähän sun tontilta, että kun sen hitin pystyy kuitenkin tekemään paikka riippumattomasti ihan mistä vaan, niin kyse on sitten ehkä sitten niitä yrityskertojen määrästä plus siitä taidosta. Ja kun meillä on kuitenkin aika tiivistä yhteisö tässä Kajaanissa, niin se tieto sitten vaihtuu aika nopeasti, että miltä tuntui kitkalta, kun piti ruveta skaalaa, niin kun se käyttäjämäärä oli piikki suoraan, että miten sä saat ne serverit kestämään ja muuta. Niin meillä on sitä tietoutta täällä jo hyvin paljon, että miltä tuntuu ja minkälaista on tehdä se hitti, niin sitä voi hakea aika läheltä sitä apusta. Niin, että voi soittaa kaverille, niin, että hei apua, nyt meillä kävi tälleen, että mitä tehdään. Millaista on sitten pelialan yrittäjätoiminen Kainuussa? Tämä on Niklas sulle vähän. Kyllähän tämä niin ympäristönä on erinomainen, että meillä niin kuin, tavallaan vähän pakostakin alkuun niin on niin syntynyt semmoiset niin tiiviit yhteydet tosiaan muihin firmoihin ja ollaan oltu niin hyvin yhteistyölähtöisiä ja kykyisiäkin myös onneksi niin koko ajan, että ei ole tarvinnut sulla tavallaan tapella reviiristä tai muuta, että ollaan niin välillä, että niin mitä mä sanoisin, ihan yhteisiä projekteja on ollut firmoilla, mutta myöskin sitä, että saatetaan vaikka niin lähteä useamman firman yhteisellä porukalla johonkin myyntireisulle tai tällaista, ja
sitten niin kontaktit ja tällaista on niin helppo niin jakaa. Ja sitä joskus ehkä niin aikana ihmeteltiinkin, varsinkin jo kansainvälistä ympyröistä tulevat, että miten te niin tavallaan teette tällaista, niin kuin, että tehän niin autatte kilpailijaa tässä, mutta ei me nähdä sitä sellaisena sitä kuvia ollenkaan, eikä se olekaan. Että meillä on, sanotaan näin, että kyllähän mä niin valehtelen, jos väittäisin, että ei ole niin välillä niin rankempiakin aikoja pelialalla, ja niissähän se niin on erityisen arvokasta sitten, kun tavallaan pystytään sitten myöskin niin tukemaan myöskin vaikeampina aikoina. Ja kuitenkin sillä, jos ei tätä yhteistyökuvia olisi ollut niin firmojen välillä, niin meitä olisi vähemmän näitä firmoja nyt takajännässä. Että kyllä se niin on ollut erittäin arvokasta. Ja toisaalta sitten myöskin nämä menestykset, niin kyllä mä näkisin, että ne nostaa sitten myöskin niin ihan alueellisesti, ettei pelkästään niin yksittäisiä firmoja. Kajaanin kaupungilla on Game City-hanke, joka tarkoituksena on luoda niin sanotusti pelien ekosysteemiä Kajaaniin. Mitä kaikkia tähän kuuluu? No, lyhyesti kerrottuna siihen kuuluu kolme juttua, eli toi koulutuksen parantaminen ja erityisesti yrittäjyysvalmiuksien lisääminen pelialalla. Sitten toisena on ehkä se kaikista tärkeä juttu, eli me tehdään tämmöinen yrityshautomo ja kiihdyttämän putki, millä me pystytään sitten tuottamaan tämmöisiä uusia menestyviä yrityksiä. Sieltä koulun penkiltä? No kyllä koulun penkiltä ja muista Kajaaniin sijoittuvista yhtiöistä. Että me pystytään sit järjestelmällisesti tuottamaan näitä mielellään menestysyhtiöitä. Ja kolmantena on sitten tämä yhteisö. Et kuitenkin ihminen on sosiaalinen eläin, että me tarvitaan sitä kulttuuria ja yhteisöllisyyttä sen työelämän ulkopuolelle. Niin näitä kolmea vahvistamalla me saadaan semmoinen todella voimakas ja vetovoimainen peliala ekosysteemi Kajaani. Teillä myöskin on sitten tosiaan, te autatte näitä yrityksiä menemään ihan niin kuin niihin myyntitilanteisiinkin. Kyllä joo, että meillä on tässä hankkeessa varsinkin nämä uudet startupit, niin heidät viedään sitten messuille hakemaan julkaisia ja rahoitusdiilejä. Katsotaan, että päästäisiin koko porukalla sinne, se olisi siistiä. Joo, ja sitten aina kun ollaan matkassa myöskin näitä vanhempia pidempään toimineita yrityksiä, niin pyritään myöskin sitten löytämään niitä kontakteja näille uusille, jotka niitä sieltä hakee. Et mennään kavereina sanomaan, että tässä on Joonas ja se tekee tämmöisiä juttuja. Tässä on mun kaveri siitä ja siitä yrityksestä. Juurikin näin. Et se on tosi tärkeää ja ei ole koskaan nähty, että se olisi meiltä pois päinvastoin. Millainen on Kainuun peliskene ylipäätään? Vieläkö sitä voi? No Niklas luppisiin päänsä. Joo, muuta kuin, että autetaan kaveria. Niin, kyllä se minusta on aktiivista ollut koko ajan. Meillä on ollut aina jonkinlaista tapahtumaa sillä ihan sekä näiden työntekijöiden että firmojen edustajien välillä tällaista koko ajan. Toki noi koronavuodet oli vähän sellainen paussi siihen, mutta sen jälkeenkin on saatu pikkuhiljaa heräteltyä taas ja ihan mukavasti menee. Tuosta Iikrasta taas luovitaan puhetta, että siitä olisi myöhemmin, niin se on toki osa sitten tätä, mutta tosiaan täällä toimii myös Iikri ja Kajaani. Mitä se tekee pelikulttuurille? Jatka vaan. Me on Iikda voluntäärinä. Iikda eli International Game Developers Association on tämmöinen kansainvälinen järjestö ja sitten sen alaisena toimii Iikda Suomi, jonka alaisena sitten toimii näitä paikallisia hubeja, että tähän niitä on 15 kaupungissa jotain sinne päin. About kaikkialla, missä on yksikään pelialafirma, niin siellä on jonkunlainen Iikdan hubi. Täällä Kajaanissa se näkyy eniten tuossa tapahtumina. Meillä on vähintäänkin kerran kuukaudessa toi kuukausittainen tapaaminen, missä siinä sitten kerätään niin kuin koko kaupungin pelialan tyypit nuoremmista veteraaneihin samaan paikkaan. Viimeisin tapahtuma järjestettiin toi Finnish Game Jami. Vuoden isoimmat pelijamit aina järjestettiin. Tuossa Kamkilla oli siinä pääjärkkärinä. Ja kyllä se sen arvon huomaa ja tuntuu, että täällä ainakin jokainen ymmärtää sen, että miten tärkeät toimintaa se on. Ja meillä on tosi aktiivinen niin kuin verrattuna moneen muuhun kaupunkiin. Et meillä on tosi paljon volunteereja, meillä on joku parikymmentä tyyppiä siinä, jotka vapaaehtoisesti, no kyllähän sitä verkostoja ja näin saa, mutta pääasiassa ihmiset haluaa vaan tehdä jotain kivaa yhteisölle, niin joo, se on, Iikda on hyvä. Ja tuossa aluksikin puhuttiin, että Kajaanissa on myöskin iso kokoontuminen, että sinne tulee valtakunnallisesti
tyyppejä ja sitten, niin kerrotko siitä? Jaa, nyt varmaan Northern Game Summit. Kyllä. Joo, me on pääduuni. Northern Game Summit eli NGS, mitäpä siitä. Maailmallakin tunnettu pelialan tapahtuma, kerää semmoset 500 ihmistä vuosittain tänne Kajaaniin. Tulee joka puolelta Suomea, tulee maailmaltakin. Viime vuonna meihin päin otti yhteyttä yksi puhuja Jenkeistä, joka, no se ei sitten lopulta päässyt tulemaan, mutta hän oli kuullut jossain siellä Kaliforniassa niin kuin kaveriltaan, että hei, kannattaa mennä Kajaaniin NGS:ään. Elikkä Mekka. Siinä kohtaa oli vähän semmoinen, juttelee jossain Kalifornian rannikolla, että joo, lähtekää sinne kylmään Kajaaniin, niin kyllä täällä on jotain pitänyt tehdä oikein, että ne haluaa tulla tänne. En tiedä, onko tämä kyseinen kaveri, mä muistan niin useammankin jenkien kanssa istuneen savusaunan lauteilla jälkeessä, jälkimainingeissa, että kyllä se niin sana leviää siinä, että se on heille semmoista hyvin eksoottista kulttuuria. Ja... Joo, meillä oli viime vuonna tämä yksi ranskalainen kaveri, sitten me käydään aina. Sinne tulee siis puhujia parin päivän ajan siihen tapahtumaan, ne jaetaan luentoja ja sitten illalla vähän bileetetään. Ainakin opiskelijat tykkää siitä iltahommasta enemmän. Joo, tuli tämä ranskalainen kaveri puhumaan, sitten me lähdettiin sen jälkeen puhujien kesken tuonne mökille Korpikorsun. Ja se nyt on semmoinen mökkisysteemi. Mm. Tähän se sauno siellä jonkun 6 vai 7 tuntia ja rupesi suunnittelemaan saunomissimulaattoripeliä siellä lauteilla. Että suomalaista voi viedä myöskin silleen eteenpäin. Se on mun mielestä ihan oikeastikin niin kulttuurivientiä samalla, että se on niin ihan mielenkiintoista. Vaikka niin volyymi toki on aika pieni, mutta sitten se lähtee laajenemaan. Meilläkin toi toimari, joka on siis tosiaan Briteistä, niin kyllä on useampaan kertaan katsonut, että pitäisikö kuitenkin niin jotain mökkiä laittaa tästä Kajaanista. Joo, me pystytään täällä Suomessa ja varsinkin Kajaanissa tarjoamaan sellaisia kokemuksia, mitä se ranskalainen kaveri ei muualta pysty saamaan. Ja miksei nyt vietäisi tätä, että suomalainen yhteiskunta toimii todella hyvin verrattuna moneen muuhun maahan, niin miksei sitä nyt veisi siinä samalla sitten. Onko ne semmoisia vetovoima- ja pitovoimatekijöitä täällä? No kyllä haetaan työntekijöitä ulkomailta. No Niklas tietää paremmin, mutta mä voin säveltää sitä, että kyllä luultavasti on, että olin tuossa niinku eräässä toisessa maassa duunissa ja sitten tämä infrastruktuuri tuli todella kova ikävä sitten Suomessa, että täällä vaan asiat toimii. Että ei tarvitse ihmetellä mitään, plus täällä on turvallista. Mm. Varmasti on, niin kuin, mitä kauemmaksi menee, niin sen isompi vetovoimatekijä se on. Kyllä, ja täytyy tuohon sanoa, että kaikille se ei tietenkään sovi, mutta sitten niin se, että tänne on helppo tulla tarvittaessa ja sitten vaikka vähäksikin aikaa, niin se on tärkeää. Sekä fyysisesti että niin sanotusti lankoja pitkin, että kunhan yhteydet on kunnossa, niin se helpottaa meidänkin työtä huomattavasti. Ja tuohon piti vielä lisätä itse asiassa tuohon kulttuuripuoleen. Tähän olin saamassa. Kuitenkin se on tavallaan se, että se vois nähdä semmoisena mahdollisuutena esimerkiksi, että jos ajatellaan, että pelialallakin toki ihmiset tai pikkuhiljaa keski-ikä kasvaa, kun kuitenkin alkaa olla niitä veteraaneja ja tälleen, niin sitten jossain vaiheessa voikin olla, että nähdään, kun perhettä perustetaan sellainen, niin hyvinkin houkuttelevana vaihtoehtona semmoinen, että voi lähteä ehkä vähän rauhallisempaan ympäristöön sitten, niin siinä on yksi mahdollisuus lisää alueelle. Mä sanoisin vielä Kajaani niin kuin erityisesti. Nörtit tykkää pienistä kaupungeista useasti. Me ei välttämättä aina viihytä tuolla Helsingin vilinässä. Niin se, että on tämmöinen pieni kaupunki, missä kaikki on suurin piirtein lähellä, niin kyllä mä näkisin sen niin kuin etuna. Ja auttaa sitten siihen kanssa, että pienempi paikka, niin siinä on aika iso todennäköisyys aina, kun menee kauppaan, että sieltä tulee joku pelialan tuttu vastaan, niin kyllä se lisää sitä koko fiilistä täällä. Sitten kun ihmiset valmistuu sieltä Kajaanin ammattikorkeakoulusta, tai ihan sama mistä muualta, mutta kuinka moni osaaja jää sitten Kainuuseen ja Kajaaniin? Millaisia työtehtäviä täällä olisi tarjolla? Sitä ei tainnut dataa varsinaisesti olla. Kyllä tuolla koululla kun pyöri, nyt on itselläkin valmistuminen kohta edessä ja monella kaverillakin, niin kyllä siellä se fiilis on sitä, että mielellään jäätäisiin Kajaaniin. Suuri osa ainakin viihtyy täällä niin hyvin, mutta eihän niitä työpaikkoja loputtomasti sitten täälläkään ole, mutta sehän se tästä lähtee pikkuhiljaa nousu. Joo, tuossa on nyt ollaan toiveikkaita, että tänä vuonna nähtäisiin isokin kasvua sitten
toki niin se pelialan kristallipallo on aina vähän sen samaa, että ei voi varmaksi luvata ennen kuin nimet on paperissa, mutta nyt on ollut muutama vuosi vähän semmoista niin haastavampaa, eikä ihan vähänkään, että niin pelialalla yleisesti on ollut tosi haastavia vuosia, mutta nyt näyttää siltä, että niin rahahanat ehkä kääntyisi taas niin pikkusen isommalle. Että. Kyllä joo, että jos ne investoinnit lähtee nyt nousuun, niin sitten me saadaan hyvää voimaisia aaltoa, että me synnytetään nyt uusia yrityksiä, jotka sitten kasvaessaan pystyvät palkkaamaan sitä porukkaa tänne Kajaaniin. Kun lähdetään palkkaamaan porukkaa sitten Kajaaniin, niin onko yleisesti ottaen pelialayhteisöt kansainvälisiä? Onko ne kansainvälisiä Kainuussa? Niin. No mä vastaan lyhyesti, että noi IGDA-tapahtumat on kaikkialla Suomessa englanniksi. Joo. Mä voisin ehkä sillä mainita, että voisi olla niin kansainvälisempääkin, mutta se kehitys on selkeästi niin sinne suuntaan menossa. Että pelialallahan se on erityisen tavallaan hyödyllistä, että on niin tosi monista taustoista ja monenlaista kulttuureista. Ja tällä on niin myöskin ihan niin kaikenlaista porukkaa, kun meillä kuitenkin se yleisö on globaali, niin se auttaa myöskin siinä, kun tehdään niin globaalilla markkinalla tuotetta, niin se, että on sitä erilaista taustaa tiimissä. Ja nyt Kajaanin ammattikorkeakoulussa alkaa englanninkielinen peliala ensi syksynä. Kyllä tuo tradenomin koulutus ja samalla myös Ylemä ammattikorkeakoulu Master of Game Business -tutkinnot alkaa nyt kansainvälisenä. Siellä pilottiveto lähti jo viime syksynä. On meillä vaihtareita ollut kyllä niin kuin muutenkin aika paljon. Se nyt ei niin kuin kielenä ole mikään ongelma. Kaikkihan pelialalla puhuu englantia, että ei pitäisi olla mitenkään mahdoton operaatio vetää noita kansainvälisiä koulutuksia kanssa. Kesäkursseista on moni vaihtari tykännyt ainakin. Täällä oli viime kesänä, mistähän kaikkialta, Singaporesta sun muualta. Ne oli hirmu hypeessä, että ai että kun täällä on mukavaa. Mä oltiin sanonut, tulkee sitten kun täällä on lunta maassa ja miinus 30 astetta pakkasta. Vähän erilaista meininkiä. Jep. Ollaan puhuttu vetovoimatekijöistä Kainuussa. Onko pelialalla vetovoimatekijöitä? No, sinä sanoit, että nörtit tykkää pienistä kaupungeista. Onko jotain semmoista, joka, ja sinä kerroit turvallisuudesta, onko vielä jotain, mitä vetovoimia tekijöitä pelialalla on? Että minkä takia just mennään jonnekin? Tarjoako Kainuu sitä? Jos vaan vastaan, niin peliala on intohimoala. Et ne ihmiset, ketkä on pelialalla, niin ne rakastaa tehdä sitä työtä. Ja kyllä niin kun se fiilis, kun sä pääset luomaan sitä niin kun juttua, niin kyllä sen puolesta matkustaa vaikka vähän sitä kauemmaksi. Otetaan tähän väliin nostoja tältä chatista. Täällä on kysytty, että mikä on tuskattomin tapa kehittää omaa peliä? Taide- ja koodaustaidot ovat lievästi sanottuna surkeat. Varmaan yksi semmoinen ihan hauska tapa ja tälleen niin matalan kynnyksen, niin on lähteä vaikka tämmöiseen pelijamiin tosiaan mukaan. Pelijamit on hyviä. Sitten tietysti nykyään on niin kuin monia eri tapoja koodata. Visuaalinen koodaaminen alkaa olla aika pinnalla, mutta ei sitäkään, minäkään ymmärrä siitä paljon mitään. Yksi hyvä tapa on lähteä tekemään vaikka lautapelejä. Ei tarvitse koodata yhtään mitään, teet jotain fyysistä, pääset tekemään sitä pelisuunnittelua, sitä, että mikä siitä pelistä tekee hauskan pelata, mutta kyllä siinä jossain vaiheessa tulee se, että sitten on vaan opeteltava purtava hammasta ja opeteltava sitten näitä teknisempiä asioita, mutta ei se mikään mahdottomuus ole, kyllä se oppii. Ja maailmalla on niin hyvinkin klassisia pelejä tehty ihan niin yhdenkin henkilön voimia, että ei siinä. Se vaatii toki, niin sitten, jos me puhutaan niin kaupallisesta pelistä, niin vähän sellainen justiista hammasten kiristystä ja varmaan vähän itkuakin, mutta niin kyllä sinne niin alkuun pääsee sillä suht helposti. Itse asiassa voisi ihan tällaisena niin vinkkinä heittää, että mä niin itse jonkun verran olen testaillut tälleen, jonkun verran kooditaustaa, mutta nyt toki en ole 10 vuoden juuri ehtinyt koodailla, kun enemmän bisnespuoleen perehtynyt, mutta niin sanotaan näin, että tekoäly oli itselle yllättävänkin hyvä työkalu tuossa, niin kun uudelleen herätteli tavallaan koodausjuttuja. Niin. Joo, se oli tuossa just viime jameilla. Ensin kysyy aina tekoälyltä neuvoa, että miksei tämä toimi, ja sitten kun tekoäly osaa auttaa, niin sitten pitää kysyä paremmalta kaverilta, joka osaa vähän enemmän. Että siinähän se tietysti, jos löytää ihmisiä, jotka on valmiina auttamaan, peli ja mitto siihen kyllä kovaa, koska siellä on sitten sitä veteraanimpaa porukkaa ja
ja nuorempaa porukkaa. Tota, sieltähän sitä saa aika hyvin ensikosketusta. Onko tekoäly uhka vai mahdollisuus? No, sen on pakko olla mahdollisuus, koska tota, niin, tavallaan kyllähän se niin kuin, on semmoinen tavallaan asia, mikä tulee halutaan tai ei, joten se on vaan niin kuin, kannattaa ottaa se niin kuin, mahdollisuutena, sanotaan näin. Kyllä se mahdollistaa sitten pienempien tiimien tekevän niin kuin, isompia ja näyttävämpiä tuotoksia. Kyllä mä niin kuin, haluan olla liian pessimisti, mutta kyllä mä veikkaisin, että sillä on ollut jotain tekemistä. Nyt on ollut pelialalla paljon tota, työpaikkoja menetetty, niin veikkaan, että tekoälyllä on ollut siihen jotain tekemistä, mutta tota, se tosiaan riippuu just siitä, että mitä halutaan tehdä, jos pelifirma on tyytyväinen niihin peleihin, mitä ne on tehnyt, tai siihen pelin scopeiin, mitä ne on tekemässä, niin jos ne pystyy tekemään sen pienemmällä porukalla, niin sitten ne todennäköisesti pistää porukkaa pois, mutta jos halutaankin tehdä vielä vähän parempi peli, ja tekoälyn avulla vähempi määrä ihmisiä pystyy tekemään siistimpää ja parempaa peliä, niin mie lähtisin ensimmäisenä siihen suuntaan. Saadaan parempia pelejä. Sitten täällä on myöskin täällä chatissa, että onko Kajaanissa ja Kainuussa myös ammattipelaajia sen lisäksi, että on pelejä kehittäviä yrityksiä? Kyllä. Meillä on toi eSports-skene on aika kovaa täällä Kajaanissa, koska meillä on toi kansainvälinen eSports-linja tuossa tota, Kajaanin ammattikorkeakoulussa. Sieltähän se taas tuntuu lähtevä. Justhan tuossa, tota, sitten meillä on tämä kamk.gg-niminen pelialan niinku, e-sports-yritys. Kyllä se on, niinku, yritys toimii tuolla Kamkilla, niillä oli justiinsa pari viikkoa sitten joku turnaus, missä ne oli jossain paikallisessa baarissa. Niin, kyllä sitäkin skenejä täällä näkyy ja on sitten niinku, tiiviisti yhteistyössä kaikkien näiden muiden eri tekijöiden kanssa, että hyvin sopii tähän koko systeemiin. Mitä teidän mielestänne peliala merkitsee Kajaanille ja Kainuulle? Se voi olla semmoinen niin iso merkittävä työllistäjä ja ihan niin verorahan lähde, niin jos sitä haluaa ajatella niin taloudellisesta näkökulmasta. Mutta olisihan sitä ihan kiva nähdä enemmän just niin katukuvassa ja muutenkin tälleen, koska täällä kuitenkin niin kuin, tässä on usein kertaan sivuttu sitä, että aika niin iso nimi Kajaani on niin maailmalla kuitenkin. Joo, kyllä mä ainakin sitä, kun mikään muu kaupunki ja millään muulla kaupungilla ei oikein mahdollisuuttakaan niin kuin profiloitua pelialan kaupungiksi, niin kyllä se on sitten niin tulevaisuuden ja kasvava ja etenkin nuorten tekijöiden ala, niin kyllä se niin kuin luo elinvoimaa ja nuorentaa tätä Kajaanin katukuvaa aika merkittävästi. Ja rohkenisin sanoa, että on ehkä yksi isoin vetovoimatekijä, minkä takia joku nuori muuttaisi Kainuuseen ja Kajaaniin. Joo, en olisi tullut tänne -30 asteen pakkasille, jos täällä ei olisi ollut tätä. Ja tänne kyllä mielelläni jään. Tänne kun päätyy tota pelialaa opiskelemaan, niin moni sitten dikkaa just tästä kaupungin menosta. Niin veikkaan, että tulevaisuudessakin tänne kyllä jengi mieluusti jää. Kyllä. Meilläkin taitaa olla, jos en ihan kauheasti valehteli, niin ainakin 70% niin firman työntekijöistä, jotka on nyt siis Kajaanissa tuli olla töissä, niin jostain muualta kuin Kajaanista lähtöisin. Tähän on hyvä päättää. Kiitos tästä keskustelusta, Joonas, Niklas ja Joonas. Kiitos.